Morjesta. Moi. Ja nyt avataan luukku 7. Saat jouluvinkkejä ja sitten tämmöisen mutakakkureseptin. Ja nyt mä aloitan heti vinkistä. Syö vaan niitä ruokia, mistä oikeasti sä tykkäät ja pidät. Eli kun joulupöydistä löytyy usein suuri valikoima erilaisia ruokalaja vaihtoehtoja. Ja sitten tulee yleensä herkuteltua useampina päivinä, kun on niin monta niitä, on aattoa, joulupäivää ja sitten muita näitä pyhäpäiviä. Niin käy itsesi kanssa etukäteen keskustelu, että mistä ruuista sä erityisesti tykkäät ja mitä haluat jouluna syödä. Ja pyri pääasiassa ostamaan ja valmistamaan vain niitä ruokia, mistä sinä ja toki muut samassa pöytyseurueessa niin, sitten istuvat tykkäävät. Ja sitten valitse nyt omia suosikkeja ja muista se, että ei tarvitse niin kuin kaikkea edes maistaa. Et paljon on joulupöydässä tavallaan semmoista, mikä niin kuin, mistä ei ehkä tykkää ja varsinkaan mikä ei ole niin hirveän terveellistä, niin jätä ne suoraan syömättä. Itse esimerkiksi olen kyllästynyt tiettyihin vaikka konvehteihin, niin vaan aina aikaisempina jouluna useasti sit vaan syönyt niitä, kun niitä on tahtonut jäädä sinne konvehtirasian pohjille lojumaan, mutta sitten mä oon yrittänyt, että mä en nyt niitä niin kuin turhanpäitä ainakaan syö, että jos ei se ole hyvää ja eikä tuo terveyttä, niin miksi sitä sitten tekee? Kyllä. Ja mitä tulee sitten niin kuin terveyttä tukevaan syömiseen, niin muista, että sä et syö hyvin pelkästään itsesi vuoksi. Eli sä syöt hyvin myös sun omien tunteiden vuoksi. Ja ruokavalillahan on tosi iso merkitys siihen, että minkälainen olotila meillä on. Ja myös se vaikuttaa se, että minkälaista ruokavalioa me noudatetaan, että miten me pystytään esimerkiksi stressiä kestämään, minkälainen meidän ylipäätänsä terveydentila on, niin kuin jokainen tietää. Mutta tietyllä tavalla otetaan tätä vähän isompaan kontekstiin, niin sä syöt hyvin myös puolisos vuoksi, mahdollisesti lasten vuoksi, koska omalla esimerkillä me pystytään osoittamaan, että on mahdollista tehdä niitä terveyttä tukevia ruokavalintoja ja se on vielä ihan miellyttävää ja kivaakin. Niin kuin silloin ihan ekaluukussa puhuttiin, että tai tuossa alkuvaiheessa joulukalenteria puhuttiin, että kansanterveydellisestihän ruokavalioon ja esimerkiksi ylipainoon liittyvät asiat, ne koskettaa nykyisellään jo ihan nuoria lapsia. Eli syömällä hyvin terveyttä tukevasti, niin sä luot esimerkkiä ja mallia myös sun lähipiirille. Eli se ei ole vain oma terveys, vaan se myös vaikuttaa muuhun perheeseen, lähipiiriin, ihmisiin, jonka kanssa on tekemisissä. Ja valitettavasti se toimii myös toisinpäin. Eli se malliesimerkki toimii myös negatiivisesti, vaikka me ei sitä haluttaisi niinkään. Mutta kuitenkin se on ehkä, kun koko ajan ne omat ruokatavat ja tapa syödä kehittyy, niin se luo inspiraatiota muille. Ja on tosi tärkeää, että me huomioidaan se, että mä pystyn tekemään tämän. Ei ole kyse vaan tahdonvoimasta. Että jos joku tulee kysymään, että hei, miten sä onnistuit vaikka välttämästä, että tuossa oli noita konvehteja vielä jäljellä. No, mulla ei vaan maistu toi ananaskonvehti tai joku vastaava. Ei ole kyse tahdonvoimasta, se ei vaan tee mieli. Niin sä pystyt toimimaan inspiraationa myös muille. Mutta tosiaan meillä on vielä toi mutakakkuresepti. Ja se ehkä todistaa sen, että on mahdollista tehdä niin terveellisiä herkkuja, että ei tarvitse tinkiä siitä, että maustu. Tsekkaa toi mutakakkuresepti vielä tästä ja palataan huomenna. Ja meinasin unohtaa, meillä on vielä uusi arvonta. Kyllä. Meillä on uusi arvonta. Eli saatiin tuo edellinen kasaan eilen, voittajalle on informoitu siitä. Nyt arvotaan jotain uutta. Eli tällä kertaa arvotaan tällainen 15 viikon muutostreenivalmennus plus monivastusnauhapaketti. Eli täydellinen paketti kotitreenaamiseen, mutta ennen kaikkea siihen, että miten pystyy sitä omaa liikunnan iloa sytyttelemään. Tai jos on jo hyvällä mallilla, miten sitä voi entisestään monipuolistaa, löytää itselle mieleisiä tapoja liikkua, lisätä arkiliikuntaa. Ja 15 viikossa me käydään läpi ihan tosi paljon asioita. Ja tuossa on vieressä myös linkki, niin voit katsoa, että tarkemmin mistä on kyse. Mutta arvontaan voit taas osallistua kommentoimalla tätä tämän päivän luukkua. Ja kommentoijien ja meidän YouTube-kanavien tilaajien kesken niin arvotaan tollanen palkinto tuossa 12. päivä. Oliko mulla vielä muuta? Ei ole muuta.
Joo. Palataan huomenna. Nähdään huomenna. Moi moi. Moikka.